Moikka! Tässä valmistellaan testimarsseja videota, missä me kuvaillaan vähän pyöräilyä kameralla. Ja jos nyt on vähän huono mikrofoni, niin meillä on semmonen trollein semmonen kamera nyt testissä. Severi, kävisitkö hakemassa sinun kypäräsi? Aivan. Niin tämmönen rollei 325 taitaa olla. En muista. Ihan. Mutta se tulee tänne videolle ihan niin kuin. Joo. Nähdään sitten kun olemme kypäröillä. Morjesta, testimarsut nyt video ja me kuvaamme nyt